kaikille tasapuolisesti. Semmoinen laulu on olemassa, missä lauletaan, että yhtehenkö tullassaamme tuolla puolen Jordanin ja niin edelleen. Ja mehän saadaan tulla yhteen vain yhden ainoan asian vuoksi. Eikö ole älyttömän hedettävä näillä? Yksi aina passi, niin me päästään yhteen taivaankodissa. Nyt sinä mietit, mikähän se on semmoinen ristillinen rituaali, mitä pitää tehdä. Ei usko Jeesukseen, se usko, jonka Jeesus vaikuttaa. Me on avattu sydän Jeesukselle, niin se usko on ruvennut vaikuttamaan meissä tekemistä ja tahtomista, ja sitten me on päästy tälle tielle, taivastielle, ja se on se yksi ainoa passi, usko, jonka Jeesus vaikuttaa. Ei meillä oikein paljon osaa eikä arppaa siihen ole. Me on joskus nähnyt, kun ihmiset on ihan yrittänyt uskoa, ja sitten on tuskastunut ja uskon, ja sitten on niin synkän näköisiä ollut, kun on tuskastunut ja yrittänyt uskoa. Ja sitten on kaikissa ollut vikoja, kun se ihan uskon niin kuin minä uskon. Mutta kun meillä on Jumalan pojan usko, eikö se ole kaikille samanlainen? Jumalan pojan usko on meissä kaikissa samanlainen. Ja ei tarvitse enää tukkanuotta sillä odottaa, kun se joku parempi tai huonompi usko, vaan niin meissä meillä kaikilla on Jumalan pojan usko. Nyt elän Jumalan pojan uskossa. Se on aika mahtava juttu. Siis ei ollenkaan omaa uskoa, ei mullekaan ollut. Mutta kyllä karkumieltä oli Jumalalla hirveästi ja hengellisiä asioita. Mutta sitten kuitenkin me voidaan laulaa, että yhtehenkö tullassaamme tuolla puolen Jordanin, niin pelastettu joukko suureen ikirauhanmajoihin. Siellä ei tykiryskä, eikä nyrkit heilu, eikä kaulimet olisi, eikä puukot ja puntarit olisi siinä. 253. Vaan lauletaan tuo Saima kutsun kulkemaan. Oliko semmoinen laulu sille, kun yhtehenkö tullassaamme? Lauluja Jeesus, oliko se sinne? Aletaan tämä kainoistuksen kuitenkin. Kiitos, rakas Jeesus.
Kiitos rakas Jeesus siitä, että tänä iltana on saatu tulla sinun pyhien kasvoisi eteen. Tähän sinulle pyhitettyyn huoneeseen. Kiitos, että sinä kuulet meitä ja meidän pyyntömme. Sinä haluat siunata meitä ja varjelet meitä. Ole meille armollinen, hyvyytesi tähden. Ilman meidän mitään meidän ansioita meillä ei ole. Vaan sinun suuri rakkautesi yltää meidän yli. Kiitos elävä Jeesus tästä kaikesta hyvästä. Sinun pyhässä nimessäsi. Olkoon tänä ilta siunattu. Jeesuksen nimessä. Aamen. Kuka ei eikä nyt ystävänä.
Siitä, että sinä annat meille kaipauksen mieltä, niin Herra, niin että me emme jäisi välttämään jonnekin karjatajoiden välille, vain istuksimaan ja miettimään kaikkia tämän maailman menoa, vaan niin kuin Raamatussa sanotaan, Herra, että meidän tahtomme ja meidän kaipuumme olisi vain sinussa ja siellä, jota minne me kerran pääsemme, Herra, jos me perille asti yhdemme sinun kanssasi, Jeesus. Niin kuin sinä olet luvannut, jokainen, joka huutaa avuksi Herran, joka pelastuu. Kiitos tänä iltana, Herra, kaikista niistä, jotka ovat kuulemassa tuota ihmisiin kautta tai missä tahansa tai täällä. Siitä niin, että sinä, Herra, annat semmoisen sytyttävän tulen, Herran, ja sydämiin niin, että me ei jää nukkumaan, eikä me jää tämän maailman nuotion ääreen, vaan Herra, me halataan sitä sinun tultasi, Jeesus, joka sytyttää meidät ja sytyttää tämän maailman, Herra, niin että nämä ihmiset herää ja huomaa niin, että mikä aika on, että heille tulisi tuo sama kaipaus niin, että minun sieluni kaipaa sinne, että missä minä olen sitten, kun minä kaikki suskaan. Siinä on suuri kysymys meille itse kullekin, mutta kiitos Jeesus, että sinä vastaat kysyjälle. Aamen. Ja kukaan huutaa avuksi sinun ihmisiä, niin sinä sanot, tule lapsen, minä pelastan sinut. Tule minun kanssani koko tie. Minäkö minä jatkan sinua? Minä jätän sinua yksin. Se on sattunut jo turvallisella mielellä. Sillä minä johtaa sinua, vaikeinkin päivinä vaan myös sinun kanssasi. Kun sinä kerrot, että me lähdet hyvät enkelit joutumaan sinut taivaan. Kiitos Jeesus. Halleluja. Amen.
Sanotaanko niin, että juuri sen takia niin heti yrittää tässä flunssa. Istui tuolla vähän Eevaakin kauempana sen takia. Niin mä teen tämmösen erikoisen esityksen. Mä teen tämmösen dummaton. Kun te sanoi, että en oikein osaa tätä. Mutta konsti tommonen. Nämä sanat tuota. Ensin tuossa päivänä kirjoittelin vaan paperille ja sitten luettako yritä. Niin kuin on hanki valkoinen. Oho, mainospäksi. En ole poistanut noita, nyt tuli väärä laulu. Kuin on hanki valkoinen, kirkkaimman auringon alla, puhdistuu tuntu ihmisen armolle antautumalla, jokainen muisto kunniaton pois kirjoista. Taivaahan pyritty on, kun kaikki synnit on anteeksi annettu Jeesuksen ristin tähden. Niin kuin on taivas ääretön, loputon autojen tarmo, rakkauden ja kuitenkin valmis on unohtamaan, kun kaikki synnit on anteeksi annettu Jeesuksen ristin tähden. Niin kuin on metsä hiljainen, syylissä yön avaruuden, vaiti on kaiku syytösten, huoleissa sydämen uuden, poissa on paljon menneisyyden, käy armahdus ylitse ymmärryksen, kun kaikki synnit on anteeksi annettu Jeesuksen ristiin.
päällä. Aikojen suurta, missä suuruuden sattunattiin. Kysy milloin matkansa varrella vaihtui aatteensa taivallisiin. Kysy menneiden aikojen suurta, missä kunniansa kurottiin. Kysy milloin matkansa varrella vaihtui aatteensa taivallisiin. Morian vuorella, Morian vuorella, Abraham uhrasi kalleimpaan. Morian vuorella, Morian vuorella, Abraham turvasi Jumalan. Tuskasta kultamaan, Jaakobin murtumaan, veljet sai kun sanoi Joosef ei palaa. Orjana vankilaan, kaukaisen vieraamaan, Joosef joutui, mutta turvasi Jumalaan. Älä sieluni tuskan hetkiä halveksi, malja jonka sata toisit juomatta jättää, on oleva kruunusi. Se valja, jonka sä tahtoisit juomatta jättää, on muuttuva riemuksi. Kysy menneiden aikojen suurilta, missä kruunutensa kruunattiin. Kysy milloin matkansa varrella vaihtui aatteensa taivallisiin. Kysy menneiden aikojen suurilta, missä kunniansa kurottiin. Kysy milloin matkansa varrella vaihtui aatteensa taivallisiin. Näin vasta Pietari tultua nöyräksi, kieltäjä mä kelpasin kuitenkin. Näin vasta Stefanus suurimman rakkaus, Johannes sauvalla viittaa Patmokseen. Getsemanessa kuoleman tuskassa, siellä Jeesus valti kansassa. Morian vuorella, Golgatan kummulla, ihmisen poika turvasi Jumalaa.
tuskan hetkiä halveksi. Malja jonka sä tahtoisit juomatta jättää, on oleva kruunusi. Se malja, jonka sä tahtoisit juomatta jättää, on muuttuva rienuksi. Eikö ollut aika rankka laulu ihmisen tiestä? Monella ihmisellä on meillä monenlainen tie kuljettavana ja se sitten aika monta kertaa on näin, että ihmiset sammuttanut. Varmasti ei ole Jumalan tahdon tie, missä sinä nyt olet. Tai mitä sinä olet tehnyt, minnekä sinä olet lähtenyt, että se on ollenkaan siinä, missä sinun pitäisi olla. Sinun pitäisi olla niin semmoinen suklaakakku kristitty, että sulla ei pitäisi olla näitä tämmöisiä. Miten sinä olet tuommoisiin sotkenut itsesi? Siis noin hulluja rupeaa tekemään. Mikä on? Ei tuo ainakaan Jumalan tahdon tie. Minua käyty jopa kotona rikittämässä, ei ole Markkus Jumalan tahdon tie tuommoinen. Mutta jos sinä ja minä, jos me kuljetaan rukoilleen, Raamattu sanoo, että rukoilleen kulkevat, niitä Jumalan henki johtaa. Ei sano niin, että Raamattu on lukemalla, mutta se johdattaa meidät Jumalan tahdon tielle. Tai pitäisikö sanoa, että kulkemaan sitä Jumalan tahtoa omassa elämässä. Mutta ne, jotka eivät rukoile, eivätkä kulje. Miten semmoista kuljettaa? Jos ajatellaan, että mä kohtasin vaikka tuon Villen tuolla torilla, se istuu töröttä sinä penkille, että on sillä kyllä hyvät leivokset kansalla, että eikö näitä kulkemaan sinne päin, kun mä istun tässä. Niin en minä voisi johdattaa häntä kahville. Ymmärrätkö? Näin yksinkertainen asia. Mutta kun me pannaan liittimet ristiin, eikä edes rukkoille johdatusta, vaikka sä tapahtuu, kun sinun tahtosi, niin Jumala johdattaa meitä pikkuhiljaa kulkemaan hänen tahtonsa. Olethan sinä nyt täällä. Sitä varten sinä olet täällä, kun sinä olet pannut liittimet ristiin yhteen ja sitten pyytänyt taivaaseen, että mitäs nyt? Sydämessä outo veto, että minnekä sinä menet? Aivan pikselle. Mutta mitäs minun käypi? Sisäänmennä. Mä joudun muuten lähtemään mukaan. Näin se on. Mutta on monta kertaa tullut siihen hetkeen, että ihmiset tulee sitten kuulee, että tuo ei ole Jumalan tahdon tie tuo, missä sinä kuljet. Vaikka Jumala jo 10 vuotta sitten puhui, että näin tulee tapahtumaan. Puhui jo 12 vuotta sitten, että tämmöistä ajattelee. Ja ihan selvästi, ja minä en ole itse tehnyt siihen mitään, minä olen vain rukkoilen kulkenut ja sanoin, että kuule, kunhan et alkaa sinne, että minä siitä minä sitten olen tullut siihen pisteeseen aina, missä minä olen ollut. Niin Jumala avaa Raamattu sanoo, kun hän avaa, kukaan ei sulje. Kun Jumala aukaa se oven, niin sinne mennään, ja sitten kun Jumala sulkee, niin sitä ei kukaan avaa. Ja minä muistan, että aikoinaan rukkoilin, että isä, mitä minun oikein pitää tehdä, tai missä minun pitäisi olla, tai minne minun pitäisi mennä. Niin sitten yksi ihminen tuli rinnalle ja sanoi, että kuule, Jumala aukasi se sun neljännen sektori. Sulla nyt on koti, ja sitten on seurakunta, ja tuo työmaa tuolla, kunnollisia saa. Mutta Jumala aukasi se sun neljännen sektori, ja se on aika pitkään auki, ja sitten kun se pannaan kiinni, sen pääsi sisälle väkisellä. Ja minä ajattelin, mikähän se tuollainen mahtaa sektori olla, että minne tästä ollaan lähdössä. Iisalammesta tuli puhelinsoitto, että tulisitko käymään. Minä kuljin sitten siellä parvella, taisin kolmekin käyttöä kuukaudessa käymään. Niin sitä riitti ja se oli tosi antossaan se työ. Minä uskoin näin, että minä olen Jumalan tahdon. En tukkona tiellä, vaan sillä tiellä, mikä oli Jumalan tahto. Se mahtoo minulle olla opintie, missä minä opin tiettyjä asioita ja opin näkemään tiettyjä asioita, mutta ennen kaikkea minä opin kuuntelemaan sydämellä enkä korvilla.
jos minä olisin näitä korpiokuskonnon ihmisiä tavella, niitä eriäviä mielipiteitä, niin et tiedä, minä en seisosi tässä teidän edessä. Minä olisin jossakin ihan kaikessa muussa. Mutta se oli todennäköisesti minulle opin tie, mitä minä olin kulkemassa. Eikä minä ollut, että se ei loppunut vieläkään. Oota sinä oppinut Jumalan opin tie. Ja Erikssonin Juhanipa laulukin, että sä valittain vai kiittäen kuljet. Kattaa kammat sen ristin, jonka sait. Eli tarkoittaa, että ollaan menossa eteenpäin. Kun ollaan Jumalan opin tiellä, niin joskus se ottaa oikein niin, että nahka vinkkuu tiukalle. Mutta muistetaan se, että sillä opin tiellä me opitaan, että kuinka pelastustiellä kuljettaa. Eli se tie, mistä Raamattu sanoo, nimittäin Jesajan kirja antaa aika hyvän kuvan siitä, että se on leveä valtaväylä. Sitä ei kulje saastain, pelastetusta tietä kulkevat. Mutta sitten sanotaan, kun taivastie on kaitatie, ja minä Jumalalta kysyn tuo Raamatun jakeista. Mitä varten sanoo sinun sanasi, että se on kaitatie, ja uskovat sanoo, että se on kaitatie, ja niinpä minä sitten taas painon päälle, niin vähän alaspäin, että Jumala ei ymmärrä. Ei tämä näin voi olla, että on kaksi tietä taivaassa. Kumpi se on totta? Jeesus tie, sehän on valtava hieno, eikö ole? Mutta kaidan se tekee siitä ihmiselle kulkea, koska kiusaus kasvaa kahta puolta. Ja sitten kun tämä sana tuli, niin minä muistin, kun kerran metällä ajon Mazdalla. Ja minä, että ei voi olla totta, kun ei varmasti kattoakaan näy, kun oli kasvanut pajut ja kaikki tällä kenon sen tie ylle. Se oli ihan hämärä se tie. Niin taivaan isä sanoi, että oli kiusaus kasvaa kahta puolta. Ja silloin minä ymmärsin, että tästähän se on kyse, pelastustien kahta puolta kasvaa kiusaukset, niin kuin Eevalle ja Aadamille oli, että otanko enkä ota. No, on muitakin teitä, on pikitie, on semmoisia valtateitä ja sorateitä. Mutta, tiedätkö, että ihmiset sanoivat, että tiemiehen sydämeen käy vatsan kautta. Minä olen sitten sanonut, että naisten sydämiin lasten kautta. Tai sitten kissojen tai koirien kautta. Mutta se ei ole ihan niin tärkeä, mutta on joku, millä me voidaan lähestyä ihmistä, rakentaa aasinsilta sille tielle, missä ihminen kulkee, ja pistetään viittää, että tuolla Jeesus te kerta kaikki tämän kesken. Jeesus sanoi, että on elävä tie. Minä olen tie, siis elävä tie. Ja semmoinen tiehän pitää herrille, jossa alla elää. Minä ainakin voisi hirvittää aina semmoista tietä. Mutta elävä tie varmasti pitää meitä herreillä, eikö näin? Minä niin kuin hahmottaisin, että se elävä tie on meidän elämämme, mitä me Jeesuksen kanssa elämme ja menemme eteenpäin rukoilleen. Jos vielä palaa siihen, että kun Jumala johdattaa niitä, jotka kulkevat rukoilleen, niin ajattelepa, kun ihmisen elämään tulla äkki mutka eissä, tai semmoinen asia, minkä kanssa on niin hommoillainen, niin me sitten sanotaan, että en mä Jumala tämmöistä halunnut. Jumala voi kysyä minulta, että miksikä sitten rukkoilit, että mä johdataan sinua. Kato nyt, missä me olemme. Niin, missä me olemme. Ei Jumala jättänyt yksin, että sinne vähän rimpuille. Mä kysyn ja katson nyt, missä me olemme. Kysy menneiden aikojen suorista. Nimittäin kun sen ymmärtää, niin tulee semmoinen ilo, mikä on vapautuneen ihmisen tunne ilmaisuun. Kaiken keskellä meillä kuitenkin voi olla ilo Herrassa, vaikka tämä maallinen maja vähän sen räjähtyy tai tulee jotakin. Ja Raamattu sanoo vielä, että riemulla ne ei ole rajoja. Siis sillä ei pysty kukaan rajoina, sanotaan, ei uskovansa on nauraa, eikä se saa olla iloinen, eikä se ole yhtälö onnellisen näköinen. Mutta tiedätkö, että on yksi semmoinen tie, tai oikeastaan kaksi, missä ei ole vastaan tulijoita. Toinen on taivastie, koska Pyhä Henki kuljettaa niitä, jotka ovat Jumalan lapsia, välittömän yökyyti. Se on parempi vielä kuin nelivetoa aurinkyyti. Se vähän männää tasaisesti. Mutta ikääntymisen tiellä ei ole vastaan tulijoita. Kaikki me mennään samaan suuntaan. Se on välittömän hyvä muistikuva siitä, että taivastie on samanlainen. Se ei koskaan kolaroida, ellei me käy poikkitella. Mutta siellä ojassa vasta kolaroidaan. Taivastiellä ei vaan kolaroida, koska Pyhä Henki kuljettaa, hän taitava. Erittäin taitava kuljettaja.
Elämätie voisi olla sitä, että Jeesus on meidän elämässämme. Ja Jeesus sitten tulee meidän elämämme vähän niin kuin tuo Luukkaan evankeliumi 24, jos luetaan tuosta. Niin saadaan semmoinen pikkuinen kuva, miten se joskus tulee huomaamatta Jeesus ihmiset elämään ja sitten huomaamatta mulla onkin hyvä olla. Luukas 24. Tässä kerrotaan Jeesuksen ylösnousemuksesta, ja tämähän sopii nyt näin pääsiäisen aikaan. Mutta viikon ensimmäisenä päivänä ani varhain he tulivat haudalle tuoden mukana valmistamassa hyvän ajuiset yrti. Ajattelee, että uskonut, vaikka Jeesus sanoi, että hän nousi ylös. Jaksatko sinä uskoa, jos hänen omansa eivät jaksa uskoa? Jeesus minussa jaksaa. He havaitsivat kiven hiiritetyksi pois haudalta, sitten ne vasta oli ihmeessä. Mitä tapahtui? Koska he eivät uskoneet. Ja sitten täällä vielä Raamattu se myös, että ilon tähden he eivät uskoneet. He havaitsivat kiven hiiritetyksi pois haudalta. Niin he menivät sisään, mutta eivät löytäneet Herran Jeesuksen ruumista. Kun he olivat tästä ymmällä, niin katsoi kaksi miestä seisoi heidän edessään säteilevissä vaatteissa. He peljästyivät ja kumartuivat kasvoille maahan. Niin miehet sanoivat heille, miksi te etsitte elämää kuolleiden joukosta? Eihän ole täällä, hän on noussut ylös. Muistakaa, kuinka hän puhui teille vielä ollessaan Galileassa. Sanoi, ihmisen poika pitää annettava syntisten ihmisten käsiin ja ristiinnaulittava. Ja hänen pitää kolmantena päivänä nousemaan ylös. Eivät siis muistanut tätä. Tai eivät usko. Niin he muistivat hänen sanansa ja palasivat haudalta, veivät sanan tästä kaikesta niille 11 ja kaikille muille. Ja ne, jotka kertoivat tämän apostolille, olivat Maria Magdalena ja Johanna ja Maria, Jaakobin äiti ja muut naiset heidän kanssa. Ensimmäiset evankelista. Jeesuksen kuoleman jälkeen. Mutta näiden puheet näyttivät heistä turhilta, eivätkä he uskoneet, mutta Pietari nousi juoksi haudalle. Kun hän kurkisti sisään, näki hän siellä ainoastaan kääriliinat. Hän meni pois ihmetellen itsekseen sitä, mitä oli tapahtunut. Ja katsoi kaksi heistä, olivat lähteneet varmaan karkumatkalle. Kulki sinä päivänä Emmaus-nimisen kylän, joka on 60 vakuumitan päässä Jerusalemista. Ja he puhelivat keskenään kaikesta tästä, mitä oli tapahtunut. Heidän keskustellessaan, tutkiskellessaan tapahtui, että Jeesus itse lähestyi heitä ja kulki heidän kanssansa. Huomaatko, ne puhuvat Jeesuksesta, Jeesus on kuollut, Jeesus on ehkä noussut ylös, joku on voinut varastaakin sen haavasta tai jotakin tämmöistä. Ne keskustelivat Jeesuksesta. Niin tapahtuu, kun he keskustelevat vielä Jeesuksesta, että Jeesus liittyi seuraan. Kaksi tai kolme on kolme. Mutta heidän silmänsä olivat pimentytyt, etteivät he tunteneet häntä, niin hän sanoi heille, mistä te siinä kävellessäni puhutte keskenänne, niin he seisautuivat murheellisena muodoltansa. Ja toinen heistä, nimeltä Kleopas, vastasi hänelle, oletko sinä ainoa muukalainen Jerusalemissa, joka ei tiedä, mitä siellä näinä päivinä on tapahtunut, ja Jeesus oli päänäyttämä tähti. Hän sanoi heille, mitä, niin he sanoivat hänelle sitä, mitä tapahtui Jeesukselle nasaretilaisille, joka oli profeetta, voimallinen teossa, sanassa ja Jumala ja kaiken kansan edessä. Ja niin sitten kerrotaan, että Jeesus tapettiin ja niin edelleen. Mutta tällä kertaa Jeesus voi tulla matkakumppaniksi tälle tielle. Siellä kaksi ihmistä keskustelua ja yhtäkkiä huomaa, että tässä onkin Jeesus mukana. Eikä edes tunneta, että Jeesus on mukana. Kyllähän meistä pitäisi jo tuntua siltä, että Jeesus on mukana. Mutta kun ei. Mutta näin Jeesus voi astua matkassa. Joskus sitten sanottiin, että kun Jumala ei vastaa, kun minä rukkoilen, mutta Jumalan hiljaisuus ei merkitse aina hänen kaukaisuuttaan. Vaan voi olla, että Jumala on silloin lähimpänä, kun osaamme ajatella. Toisaalta Raamattu ottaa ymmärtää, hän asuu meidän sydämessä. En minä tiedä, pääsikö sinä ennen koskaan se lieveksi. Sinä olet ihmisen rutista kainalon tai painon rintasi vasten. Mutta koskaan toinen ihminen ei voi tulla sinun sydämeen asti. Käytä.
Sitten, uskotko, että nuo pojat ei ollut oman tahdon tielle? Koska se ei tuonut heidän elämänsä vaikeuksia, että Jeesus liittyy matkaseuraan. Mutta he huomaavat sitten myöhemmin, tapahtui, kun hän oli aterilla 30 heidän kanssaan, että hän otti leivän, siunasi, mursi ja antoi heille. Silloin heidän silmänsä aukenivat. He tunsivat hänet ja hän katosi heidän näkyvistä. Ei tarkoita, että hän poistui kauas. Hän lupasi aina olla. Ja he sanoivat toisillansa, eikö sydämemme ollut meissä palavuina, puhui meille tiellä ja selitti meille kirjoitukset. Montako kertaa Jeesus on meille selittänyt kirjoitukset? Monta monitusta. 2 kertaa viikossa. Ja on mahdollista ottaa vielä lisää muualta, jostakin, jos tuntuu, että nyt en ole ehkä sanonut riittävästi. Mutta Jeremia sanoo 2.17 tämmöisen ajatuksen. Jeremia kysyi kirjoittaa näin, että eikö tee tätä sinulle se, että sinä hylkäät Herran sinun Jumalasi silloin, kun hän tahtoo sinua tiellä kuljettaa. Ja nyt mitä menemistä sinulla on Egyptiin juoman Siirin vettä ja mitä menemistä sinulla on Assuriin juoman Eufratin vettä. Sinun pahuutesi tuottaa sinulle kurituksen, luopumuksesi saattaa rangaistuksen. Mutta kuitenkin sitten se on se oman tahdon tie. Kun Jumala tahtoo kuljettaa meitä, niin me valitaan vaikeimman kautta. Tai eikö tätä tee sinulle se, että heität ketulenkkejä? Eikö tee sitä, että sinä yrität kävellä seinästä läpi, kun ovikin on vieressä auki? Jumala tahtoisi meitä täällä kuljettaa, niin eikö tätä tee se? Mutta Jumala joskus sallii sitten, että se on sitten vaikeuksien kautta, kun et kerta muuten kelepaa, niin siitä vähän kokeile sitten omien siipesi kantavuutta. Ja olen huomannut, että nämä viishaaraiset siivet ei oikein hirveän pitkälle kyllä kannata. Vaikka kuin näitä yrittää räpyttää. Roomalaiskirja 8. Tässä on tämä tärkeä kohta, sillä kaikki, joita Jumalan henki kuljettaa, ovat Jumalan lapsia. Ja teillä on lapselle henki. Kaikki, joita Jumalan henki kuljettaa, se on älyttömän hyvä kyyti. Muistetta, että se on todella hyvä kyyti. Mutta jos me valittaa vaikeimman kautta, niin sitten ollaan itse vastuussa. Mutta Jumala sillä tiellä pistää pahankin palvelemaan omaa tahtoansa. Jos katsotaan tätä ensimmäinen Mooseksen kirja, ja minä voin aika monelta ihmiseltä kysyä tämän niin kuin vertauksena, että no kuinka olisi, jos sinun lähisukulaisesi tekisi näin. Mun nimittäin on joko luomusta vielä ensimmäinen Mooseksen kirja. 22. Sieltä. Kun Jumala antaa Abrahamille ihmeellisen tienpätkän kuljettavaksi. Voisitko sanoa, että eihän tommonen homma ole Jumalasta? Näiden tapausten jälkeen Jumala koetteli Abrahamia ja sanoi hänelle. Hän vastasi, tässä olet. Niin Jumala sanoi hänelle, ota Iisak, ainokainen poikasi, jota rakastat. Mene Moorian maahan, uhraa hänet siellä polttouhriksi vuorella, jonka minä sinulle sanon. Siinä se on rouvalla. Mahdottomuusta, kun nyt sinä olet mennyt sekaisin koko kukaan. Eikö Jumala kiellä tappamasta? Eikö Jumala salli vain eläinmurtia? Ihan
pihalla Jumalan tahdosta. Et voi olla noin. Et ole tosissasi. Voitko uskoa, että se niin kuin omalla kohdalla se soisi? Niin sinä sanoisit, että nyt tuo olisi. Tuo ei ole Jumalan tahdonti. Montako kertaa meille tullaan sanomaan, kun Jumala koettelee ja sanoo, että nyt on tämmöinen tie, missä sun on vain mentävä läpi. Ne tulee ja sanoo, että kuule, ei ole Jumalan tahdon tie tuommoinen. Sun pitää tehdä niin kuin me sanottaa, vaikka oppiset. Kerrota kaikki. Mitä Abraham tekee? Naapuri kahtoi ikkunasta verran teiluun ja aamukahvin juopi. Abraham sitoi aasinsa, otti mukaan kaksi palvelijansa, poikansa Iisakin. Ja haluttuaan polttouhripuita hän lähti menemään siihen paikkaan, jonka Jumala oli hänelle sanonut. Tuntuuko sinusta tämä Jumalan tahdon tieltä? Kolmantena päivänä Abraham nosti silmänsä ja näki sen paikan kaukaa. Silloin Abraham sanoi palvelijoilleen, jääkää tähän aasin kanssa. Minä ja poika menemme tuonne rukoilemaan. Sitten me palomme oksen. Olisi se sitten pikkusen, mutta ei hän sano, että missä kunnossa me palaamme. Sitten Abraham ottaa polttopuut, sälyttää poikansa Iisakin selkään. Itse hän otti kätensä tulen ja veitsen, ja niin he astuivat molemmat yhdessä. Iisak puhui ihan isällensä Abrahamille sanan, isäni, tämä vastasi, tässä olen poikani. Hän sanoi, katso, tässä on tuli ja halot, mutta missä lammas polttouhriksi? Abraham vastasi, Jumala on katsova itselleen lampaan polttouhriksi poikani, ja he astuivat molemmat yhdessä. Kun he olivat tulleet siihen paikkaan, jonka Jumala oli hänelle sanonut, rakensi Abraham siihen alttarin, latoi sille halot, sitoi poikansa Iisakin, pani hänet alttarin halkojen päälle. Abraham ojensi kätensä, tarttui veitsen teurastaakseen poikansa. Huomaatko, että Jumalan tahdon tie joskus voi viedä ihan siis siltä, että koko maailma sanoo, että ei ole tuo Jumalan tahtoma tie sun elämässäsi. On niitä, jotka tietää enemmän kuin mitä Jumala tietää. Jos me ollaan rukoilleen kuljettu, niin kuin Abraham kulkee. Meillä on Abrahamin usko jotenkin näin se Raamatussa. Viime hetkellä Herran enkeli huusi hänelle taivasta sanoen, Abraham, Abraham, hän vastasi tässä ajan. Niin hän sanoi, älä satuta kättäsi poikaan, älä tee hänelle mitään, sillä nyt minä tiedän, että sinä pelkää Jumalaa, kun et tietänyt minulta ainoasta paikkaansa. Siis Jumala tei viimeisen niin kuin, tiukalle ihmiselämän, että totteletko enämpi minua kuin ympärillä olevia ihmisiä, enämpi kuin tunteitasi, enämpi kuin rakkauttasi jotakin ihmistä kohtaan. Mikä on sinun uskosi? Abraham nostaa silmänsä ja huomaa takanansa oinaa, joka oli sarvistaan takertunut pensaikkoon. Ja Abraham meni, otti oinaan, uhrasi sen polttouhriksi poikansa sijasta. Ja Abraham pani sen paikan nimeksi Herra näki, niinpä vielä tänäkin päivänä sanotaan vuorella, missä Herra ilmestyy. Niin Herran enkeli huusi Abrahamia toistamisen taivasta ja sanoi, minä vannon itseni kautta, sanoi Herra, sen tähden, että tämän teit, etkä kieltänyt minulta ainokasta poikaasi. Minä runsaasti siunaan sinua ja teen sinun jälkeenestä sinun paljuksi kuin taivaan tähden ja mapiksellä tänä itänä tähtialaista. Abrahamin tähtiä. Ja hiekka, joka on meren rannalla. Ja sinun jälkeläisesi valtaava vihollisessa portin. Ja sinun siemenessäsi tulevat siunatuksi kaikki kansakunnat maan päällä sen tähden, että olit minun ääneni. Miten me voidaan sanoa jollekin toiselle uskovalle, että tuo ei ole Jumalan tahdon tie, mitä sä oot? Minä ihmettelen, voitaisiko me niin tehdä? Jos me hetken mietitte omaa ainokainen poika, Abraham vie sen enemmän luottaa Jumalaa. Tunteisiinsa.
siihen, joka puhui hänelle, jota joku voisi sanoa, että kuulet houluja. Kuinka moni meistä sanoisi Abrahamille, että sinä olet höpäre. Tollisit paikalle ja ambulanssi ja sitoukkoit sinut ja viekö mennessänsä. Näin sinä muuten kävisi. Mutta Jumala, toinen korintolaiskirje 2, onko totta? Abrahamista ei tuntunut hyvältä, minä ihan varma olen siitä. Ja mä luulen, että siellä vuoren juurella ihmiset eivät tienneet tuosta. He muuten olisivat käyneet Abrahamiin siitä. Toinen korintolaiskirje. Mutta kiitos olkoon Jumalan, joka aina kuljettaa meitä voittosaatossa Kristuksessa. Siis aina se on voittosaatto. Aina ruuhulippu heillä, kerta kaikki kuulemme. Ja meidän kauttamme joka paikassa tuo ilmi hänen tunnemisensa tuloksen. Me mennään niin kuin tätä lippuhulmua, vaikka se joskus on vaikea. Sillä me olemme Kristuksen tuoksu Jumalalle sekä pelastujien että kadotuksen joutujen joukossa. Meille tosin kuolemana jo kuolemaksi, mutta meille elämän tuoksu elämäksi. Kuka on tällaisen kelvollinen? Jumala tulee sen katteen. Tämä on meidän koetettu keikovaa. Niin kuin kulta puhdistetaan tulessa, niin samalla keinon meitäkin joskus puhdistetaan. Kuka on tällaisen kelvollinen? Sillä me emme ole niin kuin nuo monet, jotka myyskentelevät Jumalan sanaa, vaan puhtaasta mielestä niin kuin Jumalan vaikutuksesta Jumalan edessä ja Kristuksessa puhuu. Eipä sitten ole paljon, millä itseänsä esitellä. Mutta sen tiedän, että kannattaa pysyä Jumalan tahdon tiellä. Ei esteenä, vaan sillä tiellä, missä Jumala kuljettaa niitä, jotka rukoilemme. Ja se on hyvä kyyti, ei vähetä kolaria. Jos tämä oli tässä tämä puhe, niin tuloko Eeva laulamaan ja sanomaan muutaman sanasen, niin käyttää sitten tähän rahaa, jos jollakin on sattunut ja ruokakaan jälkeen. Aika mennyt palaja ei koskaan, iäksi se taakse jäänyt on. Lääkettä ei löydy sielun tuskaan, minkä eilinen toi tuntohon. Unohdus ei lohtua voi antaa, tehtyä et tyhjäks tehdä voi. Turhaan etsiä sat onnen rantaa. Sielussa kun sora äänet soi. Jeesus vain voi synnin vallan murtaa, tunnon tuskat kaikki lievittää. Omat ponnistukset ovat turhaa, ongelmat vain Jeesus selvittää. Ehkä luotat siihen, että kerran tunnon haavat aika parantaa. Mutta jos sä ohi kuljet Herran, etsit kenties tietä helpompaa. Silloin synkät varjot tiesi peittää, tuho varma edessäsi on. Elon myrskyt sinne tänne heittää, ja sä olet täysin turvaton. Ajan harha teiltä nyt jo käännyt. Tielle, joka johtaa onnehen,
riennä et kuorman alle näänny. Ota vastaan armo Kristuksen. Elämäsi uusi aika koittaa, kun sä saavut luokse Jeesuksen. Ristin veri kaikki synnit poistaa, tuntosi saat rauhan taivaisen. Hän sun elämäsi purren ohjaa, taitavasti tyyneen satamaan. Johtohonsa aina saat sä luottaa, harhaan et sä joudu milloikaan. Kiitos laulu Jeesukselle silloin, soi sun sielussasi ainiaan. Matkalla jos uupunut oot milloin, hän sun pukee voitto voimallaan. Kiitos laulu Jeesukselle silloin, soi sun sielussasi ainiaan. Matkalla jos uupunut oot milloin, hän sun pukee voitto voimallaan. Niin, tässä puhutaan tässä laulussa, että aika mennyt palaja ei koskaan. Niin, ne muistot jää. Miten on eletty, aika menee, mutta muistot jää. Mutta kiitos Jeesukselle, joka antaa ne anteeksi, kun ihminen pyytää. Mutta vihollinenhan se aina muistuttaa ja sanoo, että sitä sinä teit, tätä sinä teit. Mutta Jeesuksen veri on voimallinen uudistamaan. Ja minulla on tässä tällainen mielessä. Tässä on ihan en tätä rupea kokonaan lukemaan, mutta tämä on niin eräs fariseuksen pyysi häntä ruoalle kanssaan ja hän meni fariseuksen talon ja asettui aterialle. Tämä on meille tuttu. Niin minä ajattelin tätä fariseuksen kotia. Se oli varmaan hieno ateria laitettu. Siellä oli kynttilät paloivat ja kukkia oli ja siellä oli myös muitakin syömässä, kun täällä puhutaan ruokakavereista. Ja kaikki oli viimeisen päälle laitettu, oli palvelijat, jotka palvelijat. Ja varmaan tämä variseus ajatteli, että nyt saa varmaan kiitosta paljon, kun on näin hyvin kaikki laitettu ja järjestetty. Mutta siihen tuli sellainen poikkeus. Äkkiä sinne ilmestyi syntinen nainen. Eivät palvelijat edes ymmärtäneet pysäyttää, että ei tähän nyt voi tällaista tulla. Että tämähän on kutsuttujen kokoontuminen, ruokailu, mutta hän livahti siitä ja meni Jeesuksen jalkaan juureen ja itki. Niin minä ajattelin, että tämä nainen oli jo niin murhtunut, niin särkynyt, että sille ei enää merkinyt, mitä ihmiset sanovat. Mitä ihmiset ajattelevat, vaikka hän potkastaisiin siitä ulos, ei ollut mitään merkitystä. Hän meni Jeesuksen luokse, hän oli Jeesuksessa saanut sen kuvan, että hän armahtaa, hän ei työnnä pois luotaan, että kun hän sinne kerkiää mennä, niin Jeesus hoitaa tämän asian. Ja niin hän itki siinä Jeesuksen jalkain juuressa ja kuivasi hiuksilla ne kyyneleet. Ja sitten alapasteripullon vuodatti öljyä hänen jalkoihinsa. No, Jeesus halusi puhutella tätä variseusta ja hän jopa nuhteli. Tämä oli aika erikoista. Tätä, joka oli kutsunut hänen aterialle. Sinä et antanut minun jaloilleni vettä. Sinä et voidellut niitä öljyllä. Sinä et pyyhkinyt niitä. Mutta tämä nainen on tehnyt tämän kaiken. Ja sitten hän kysyy, että joka on paljon saanut anteeksi, niin rakastaako se enempi kuin se, joka on saanut vähän anteeksi? No tietenkin, joka on paljon saanut, niin se rakastaa enempi. Ja niin hän sitten vertasi tätä variseusta tähän naiseen, että tämä pesi minun jalkani ja pyyhkine ja vuoritti voiteen. Sinä et antanut mulle vettä. Et pyyhkinyt, et suudelmaa, mutta tämä nainen ei ole lakannut suutelemasta minun jalkoja. No, siinä variseus oli vähän olona kaikkien pöytävieraittensa läsnä ollessa, kun hän ei tätä ollut tehnyt. Mutta Jeesus sanoi tälle naiselle,
Sen tähden minä sanon sinulle, tämän paljon synnit ovat anteeksi annetut. Hänet näet rakasti paljon, mutta jolle vähän anteeksi annetaan, se rakastaa vähän. Sitten hän sanoi naiselle, sinun syntisi ovat anteeksi annetut. Niin ateriakumppanit rupesivat ajattelemaan mielessänsä, kuka tämä on, joka synnytti anteeksi antaa. Mutta hän sanoi naiselle, sinun uskosi on sun pelastunut, mene rauhaan. Hän sai nämä ihanat sanat, mene rauhaan. Synnit on saatu anteeksi, usko on tullut sydämeen. Varmaan siitä lähti hyvin onnellinen ihminen pois. Ja, mutta nämä ateriakumppanit, kuka tämä on, joka synnitti antaa anteeksi? Heillä ei ollut hätää synneistä, ei ollut hätää omasta tilastaan. He olivat vain arvostelemassa, että kuka. Minä ajattelin, että tämä farisees, joka kutsui tämän Jeesuksen, niin hän sisimmässään jollakin tavalla uskoi ja hän halusi ehkä näyttää sitä toisillekin jollakin tavalla, mutta en tiedä, oliko hän vielä tunnustava kristitty. Hän rakasti vähän. Ja näin se on, meidän tulisi rakastaa Jeesusta paljon niin, että me annamme koko elämämme hänelle. Tahto elämän ja niin kuin äsken kuulimme, kuinka tärkeää on kulkea Jeesuksen seurassa ja tehdä hänen tahtonsa. Joko sinä, ystäväni, joka kuuntelet siellä kotoisella nurkalla, kotoisessa asunnossa, mukavassa puolissa, oletko antanut elämäsi Jeesukselle? Onko hän saanut sinut puhdistaa verellään, antaa synnit anteeksi, vai vieläkö kuljet vieraana hänelle? Pysähdy. Niin kuin tuossa lauloimme menneet, niitä emme pysty aina unohtamaan, mutta me voimme saada ne anteeksi ja vapautua niistä. Ja, mutta tietenkin menneisyydessä, jos on vaikeita tapauksia, ne pitää selvittää ihmisten kanssa ja Jumalan kanssa, niin silloin rauha laskeutuu sisimpään. Niin kuin olen lukenut näiden ihmisten elämän kertoja, niin erästi henkilö, kun tuli vankilassa uskoon, niin sitten hän oma toimisesti halusi käydä selvittämässä omat asiansa ja sai lisää tuomiota, mutta hän vapautui. Hänestä tuli onnellinen Jumalan lapsi. Ja siinä voi joskus olla sitten se lankeamisen syy, jos ei sitä menneisyyttä puhdisteta eikä selvitetä, niin sitten se vihollinen pääsee sotkemaan ja langittamaan, että sekin on tärkeä asia. Sakkeus, kun tuli uskoon, niin siinä pelastui rahapussi ja koko elämä, että kaikki vielä kertaa. Harva ehkä näin nopsasti asiat käsittää, kun sakkeesta puolet omaisuudesta, niin annan köyhille. Jos olen joltakin petoksella ottanut, niin nelinkertaisesti annan takaisin. Siinä oli kyllä sellainen, vaikka häntäkin pidettiin syntisenä ja että hän, kun hän oli rikas, että hän oli rikastunut toisten toisista. Mutta Jumala, kun antaa anteeksi, niin se on armoa. Ja se on rauhaa, se on iloa, se on riemua. Ja ystäväni kokonaan Jeesukselle ja menneisyys kun puhdistuu, niin silloin meillä on vastustus vihollista vastaan. Voimme sanoa sille, väisty, en kuuntele sinua. Kaikki on saatu anteeksi ja voi kulkea Herran johdossa ja Herran tahdossa eteenpäin, rauha sisimmässä. Rakas Jeesus, sinä tunnet tämän illan kuulijat, sinä tiedät jokaisen. Jos joku ei vielä tunne sinua, niin Herra, anna hänen tehdä se valinta, ratkaisu tänä iltana. Anna hänen kääntyä sinun puoleesi ja sanoa, Jeesus, anna minulle minun syntini anteeksi. Anna minulle voima seurata sinua kaikissa tilanteissa. Kiitos Jeesus. Sinä näet sydämet, sinä näet, ollaanko me tosissamme, sillä jokaisen usko koetellaan eräänä päivänä. Ei ole koettelematonta uskoa, siksi Jeesukselle antautuminen kokonaan kannattaa. Siunaa jokaista ystävää Jeesuksen nimessä ja
Jos oli vielä rukouspyyntöjä tai rukousaiheita, niin voimme tässä lopussakin kantaa sinua, Herra. Tämä on vielä Jussia. Miten? Jussia kannetta. Jussia. Tuomme erään Jussin tässä sinun eteesi. Herra, sinä näet hänen asiansa. Onko ne miten vaikeita tai onko siinä sairautta tai muuta, mutta sinä tiedät. Sinä näet tämän Jussin, kohtaa häntä. Auta häntä Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus, sinulta tulee apu meille. Sinulta tulee apu. Kiitos Herra, varmaan meillä toisillakin on rukouspyyntöjä, rukousaiheita. Siellä nousi käsi, Herra, sinä näet ystävän. Ja sielläkin on. Sinä näet nämä ystävät, joilla on asiaa sinulle, jotka haluavat, että me rukoilemme heidän puolestaan. Niin Herra, johdata sinä. Auta sinä niissä kiperissä asioissa, niissä, missä taivas nyt kutsuu ja taivas haluaa ilmestyä. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Herra, me annamme sinulle kiitoksen, ylistyksen ja kunnian. Tässä ja nyt ole ylistetty Isä, Poika ja Pyhä Henki. Jos jollakin on jotain sairautta, niin annamme tänäänkin Herra sinun alttarillesi. Herra, sinä voit kohdata. Parantavalla kädelläsi, vain kosketus Herra sinulta, niin me saamme kokea terveyttä. Ole kiitetty Isä, Poika ja Pyhä Henki Jeesuksen nimessä. Aamen. Nyt käymme laulettaa. Laulu ja Jeesuksesta joku toivelaulu. Yksi 77.
sitten tiedoksi, että lauantaina tulee evankelista Heikki Pääkkönen tullaan kuuntelemaan. Eikö se Kainuun ole sitä Pääkkönen? En minä rupea kaunistelemaan. Tullaan kuulolle silloin aina. Se on hyvin semmoinen merkityksellinen sanoma, jota ihan ilomielin kuuntellaan semmoista Jumalan sanakopetusta. Voisi ottaa kahden. Siunauksia myös sinulle, ystäväni, siellä puhelimen tai internetin kautta kuuntelet, niin jos on rukousaiheita, niin edelleenkin sinne papiksen sivulle voi pistettä henkilökohtaisena viestinä sitten. Lauantaina jatketaan livelle.